No niin, hei vain taas kaikille ja hienoa kun pääsitte tulemaan ja katsomaan minun Slenderman-videotani. Ei muuta kuin aloitetaan peli. Joo, viime kerralla me päästiin vaan täällä niin 2 lappua keräämään, mutta kokeillaan jos päästäis nyt vähän enemmän niitä keräilemään. Viime kerran se video jäi vähän lyhyen, mutta nyt ei jää. Kokeillaan jos nyt pystyttäisiin keräämään vaikka kaikki lapposet. Ei sitä ikinä tiedä, jos pystytäänkin Slenderman The 8-Page. Tässä on tarkoituksena kerätä 8 sivua. Varmaan kaikki jo tietää, mutta minä vielä selostan. Koska kaikki ei varmaan ihan vaporeksi tiedä. Joo, ei muuta kuin mennään. Kyllä tää tyyppi on laiska. Ei sitä patua vielä näy. Kaipa se täällä johonkin lymyilee. Joo, minnekäpä mennään. Laitetaan valo pois ja suunnistetaan tämän mukaan tällä lailla. Koska kun jos menee ilman valoa, niin se Slenderman ei sitten tuu niin helposti niin meidän luokse. Siis niinku sitten kun on etitty niin 1 lappu, niin sitten se Slenderman ei pääse niin helposti meidän luokse. Koska se ei näe meitä. Jos se patu on oikein. Haloo, patu. Ei näy vielä. Oho, tuolla onkin 1 lapponen. Mennäpäs hakemaan se. Yeah. Help me. Help me. Fuck yeah. Oho. Help me. No niin, mennään. Oi. Alkoi se vähän pelottamaankin. Taas se niitä rumpuja on siellä hakkaalle. Sillä on joku ongelma niitten kanssa. Sillä on ongelma rumpujen kanssa. Katton nyt. Kohta se on täällä johon. Minnekäs päin mennäs. Mennäänkö tonne pimeäseen paikkaan vai aivompaan? No mennään avompaan. Mennään tänne näin. Mennään. Oho. Mä nyt tonne on. Kaunis ilma on. Todellakin. Lind laulaa ja puut. Hui. Sumua näkyy kaikkialla, mutta ei näy merkkiäkään patusta. Mitäkään se vois olla? Mikä vittu tällä tyypillä on oikeastikin ongelmana, saatana, kun lähtee johonkin vitu kesken. Oi saatana pörkölä vittu, minä tuon pörkölä. Mä juoksen nyt johonkin, mä en tiedä minne mä menen. Mä menen nyt johonkin. Oi. Okei, mä en pelottele sua enää. Patu mennä helvettihin. Mä varotan sua. Mulla on linkkuvetti. Mä osaan sitä käyttää. Ei mulla oikeesti mitään linkkuvettä, mutta mä pelottelen sua vaan. Pelottelen sua patu, että mulla olisi linkkuveittä, mutta ei mulla oikeesti oo sellaista. Mulla on lamppu. Ja mä osaan käyttää sitä jotenkin. Mä osaan laittaa sen pois ja päälle. Aika pelottavaa, eikö? Joo, mennään. Mikäs tuolla on? Haloo, patu. Ei näy poikaa enää. Mikä vitus seinä tämä? Mä en oo käynyt tällaista edes nähnytkään täällä. Mä en oo vittu enää edes nähnytkään tätä täällä. Patu. Joo. Mä löysin. Siinä on puita. Ja sit joku tyyppi seisoo siinä hopsista. Ei muuta kuin mennä. Tänne näin. Tunnistetaan taivaan valolla.
toinen puu, mennään kävellä sitä päin. Vittu kyllä lampulla näkee helpommin. Mennään kesken mettikkää, pimeän mettikän käyttö. Jammukin voi olla täällä johonakin, se voi olla raiskamassa tota patua johonakin tuolla mettikäs. Mut joo, mennään tänne näin. Ei häiritä niitten unelmia. Keskitytään me vaan omiin unelmiin. Ei muuta kuin tänne näin vaan. Haloo. Mitä helvettiä? Okei. Annan ootterit rauhassa, mä menen polulle. Sä voit olla siellä. Ui suuttunut, mä taidankin juosta vähän. Joo, ei oo mitään hätää, mennään vaan. Katsotaan maahan, niin kaikki on hyvin. Katon nyt, kaikki on hyvin. Päästiin heti pimeeseen putkeen. Eikö niin, Patu? Okei. Sä haluut siis, Patu, leikkiä meidän kaiken. Leikitään putkeen kätkeytymistä. Nää tänne, missä on pimeeseen aukkoon. Katon nyt, siinä on 3. lappo jo. Viime kerralla me päästiin 2. Kannattaa juosta noita, se on aivan oikeesti. Okei, nyt alkoi jo vähän pelottamaan. Mennään tästä näin. Ilman valoa tänne näin. Mihin mä oon oikein? En tiedä, eikä kiinnostakaan, sillä mä nyt juoksen. Boom, kärkättä pusuuttanut. Olin minä lentäjän poika. Lähes sankari siis itsekin. Ui sootona vittu, miina se on, mä juoksen. Vittu tervakeukko juokse, saatana. Vittu tää tukehtuu aivan helpostikin, saatana. Patu. Kato, se lähti. Ylkäs on saas. Ui sootana. Mitä? Missä se on? Missä se on? Mä tän. Nyt tää on oikeesti hidasta puuhaa tää lappuinen tiskellä. Mulla on 3 lappua. Vittu mä oon bossi, jos mä vittu löydän 5 lappua. Vittu mä oon mestari sitten. Tuolla on yksi tuolla kontin takana, mä voin vaikka vannoakin sen. Lentäsi korkea. Okei. Sä et... Suuttunut vittu. Okei. Vittu. Keritty muuta kuin 3 lappua vaan saamaan. Vittu. No ei voi mitään. Mikäs tämä saatana? En tiedä. Ei voi mitään. Pakko jatkaa ensi kerralla. Minä olen Mr. Majorkka. Se on moi.